ylös. Kosketa varpaita ja pyöri ympäri. Nosta kädet ylös, heiluta ilmaan, laske ne alas. Kosketa maata, pyöri ympäri, taputa käsiä ja pysähdy. Lift your hands up, wave in the air, bring them down, touch the ground, spin around, clap your hands, unstop. Hyppää korkealle, taputa kerren, kumarru eteen, kosketa lattiaa, pyöri ympäri, naura kovaa ja pysähdy paikalleen, ole hiljaa then. Jump up high, clap one time, bow forward, touch the floor, spin around, laugh out loud and freeze in place, stay quiet. Ylös, alas, pyöri ympäri, juokse, juokse, pysähdy, tanssi, tanssi, taputa 4 kertaa. Hyppää uudelleen ja kosketa varpaita. Up, down, spin around, run, run, stop. Dance, dance, clap 4 times. Jump again and touch your toes. Nopeammin, nopeammin, liiku ja pysähdy. Hitaasti, hitaasti, ole kuin patsas. Pyöri nyt nopeasti, taputa käsiä, pysähdy uudelleen, älä liiku ollenkaan. Faster, faster, move and stop, slowly, slowly, be like a statue. Spin real fast, clap your hands, freeze again, don't move at all. Osaatko salaisen liikkeen? Tehdään se yhdessä nyt! Can you do the secret move? Let's do it together now. Can you do the secret move? Let's do it together now. Nosta kädet ylös, secret move. Let's do it together now. Nosta kädet ylös, kosketa varpaita ja pyöri ympäri. Lift your hands up, touch your toes and spin around. Naura, hymyile, tehdään se uudelleen. Smile, let's do it again.